tämä on vähän tämmöinen tavallaan kevyempi läjäys, aika käytännönläheinen. Siikataan vähän ajastusta Azuressa. Azuressa on aika monta eri tapaa ajastaa kaikkea juttua, ja niitä on nyt muutama previewia on tulossa lisää kamaa. Ja toi sitä ennen kaikkea nähnyt mun pikkutakin, mä otan sen pois. On hyvä. Ja toi. Sitten mä näytän meidän web-saitin. Ei kuulu toi jää. Joo, mä oon Nahmi Sakke. Ja toi Kompotsuralla toimin koodarina kautta toimitusjohtajana. Ja toi mä oon tämmönen 10 jäpän pumppu. Meillä on yksi myyjä ja 9 kehittäjää. Ja me keskitytään vaan ja pelkästään ja ainoastaan Windows Azuren päälle rakennettaviin ratkaisuihin ja vielä spesifisemmin sinne applikaatiopäähän, eikä niinkään sinne infrastruktuuripäähän. Ja toi, me ollaan nyt 2,5 vuotta tehty ja uskalla väittää, että meillä on yhtä paljon tai enemmän pyöri asiakkaille tehtyjä räätälöityjä sovelluksia Windows Azure -alustalla kuin mahdollisesti kellään muulla. Sopii tulla haastamaan siitä. Se oli siinä. Ajastus Azuressa. Tämä matsku löytyy websitein päältä Azuresta. Mä kerron teille sen urlin jälkikäteen, koska muuten kaikki vaan siirtävät kännyköitä. Ja vaikka mä en kyllä ihan varma toimiiko tämä asetus kauhean hyvin, tai tämä show kännykällä. Ajastukseen on monta eri tapaa. Kehittäjät tietää tietysti nämä perinteiset. Perustetaan worker-rooli, se hoitaa ajastuksen. VM, käytetään jotain Chronia, käytetään Quartzia, käytetään jotain pitkään käytettyjä .NET-lippejä ajastukseen. Aali tuossa joku aika sitten takaperin heitti semmoisenkin, että voi websiteen heittää jonkun Threadin, workerin, joka sitten ajastaa. Törkeä huono idea, mutta toimiihan sekin. Sitten on Mobile Services Scheduler. Eli tämä Mobile Services oli tämä, mitä Juhani tuossa aamupäivällä tai aamulla sanoi. Niin on tämmöinen backend as a service -systeemi, millä pystyy helposti saamaan aikaiseksi semmoisen yksinkertaisen kannan tai tietovaraston, persistentin varaston mobiililaitteille, tabletille, kännykälle tai jollekin muulle, joka vaatii jotain tietoa, mutta ei vaadi mitään hullutuksia, niin kuin SQL, itse skullia tai muuta jotain isompaa. Ja toi, siinä on nyt, jos semmoinen serverin tekee, niin siihen liittyy JavaScriptia, ja nyt siellä on previewissa tämmöinen, pystyy tekemään myöskin .NETillä. Ja toi serveri löytyy sieltä alta. Käydään se tuossa vähän paremmin läpi. Sitten on tämmöinen preview. Websitein alla on tämmöisiä webjobeja. Websitehan oli tämmöinen kokonaisuus, joka on niin kuin cloud servicen pikkuveli. Eli sinne saa, no tää saitti pyörii websitella. Ja pian näette mun demosaitin myöhemmin, mikä vähän demoa, millä tää seduleri funkkaa. Toisin se demo vähän siinä vähän rääkeä, että lähti vähän tangentilla sen koodaaminen, mutta kuitenkin. Niin toi, websitet on siis tämmösiä vähän aika monimutkaisia, mutta ei ihan täysverisiä räätälöityjä sovelluksia sinne laiteta. Ja sitten webjobsit on tämmösiä ajastetusti tai continuously koko ajan ajettavia batteja, kommandeja, PowerShell-skriptejä, Python-skriptejä tai JS-skriptejä, mitä voi sitten Nodella siellä ajella. Ja sitten on Windows Azure Scheduler, josta tulee nyt sitten, joka on tällä hetkellä previewissa. Kaikki, missä lukee preview tai kun mä sanon preview, niin previewit saatte päälle sillä tavalla, että menette sinne teidän Azure-accounttiin, menette sinne pillapleiden puolelle, sinne niin kuin business-jarnojen puolelle, ja siellä on preview features, mistä voitte kripsutella niistä päälle osaa. Kaikki ei lähde päälle, vaatii jotain tiettyjä vaatimuksia, ero vähän. Mutta toi, mä olen esimerkiksi tähän Windows Azure Scheduler, niin saa helposti previewattavaksi kaikki. Ja tää nyt sitten tulee olemaan ei niin kuin alempi ominaisuus jostain muusta, niin kuin Mobile Service Scheduler tai Website Web Jobs on, vaan tää on oma juttunsa. Ja tässä on selkeästi isompi paletti toiminnallisuuksia, virheiden hallintaa, tiukempia sedulauksia, erilaisia filtereitä. Katsotaan sitä ehkä eniten, koska nämä muut nyt ei ole niin kiinnostavia. Okei,
Sitten käydään läpi noin yksitelle perinteiset, mitä hyvää niissä on, kun ne tekee mitä vaan. Jos koileri on kova, niin nehän rakentaa aamupalloa sulle sääntöä. Ongelma siinä on se, että pitää tehdä vähän duunia, ja sitten jos kysytään vaikka workerolle, niin se on instanssi lisää. Kuka haluaa maksaa 50 euroa kuussa on iso raha. Se oli nopea. Sitten Mobile Service Scheduleri, joka nyt on se seluri siellä Mobile-servisen alla. Niitä saa yhden ilmaisen käyttöön, websitesit muuten tai Mobile Service muutenkin on aika lailla todella huokea. Ja maksamalla saa maksimissaan 10 semmoista seduleria. 15 minuutin välein se voi laueta, se sedulaus, ja maksimissaan 3 kuukauden välein. Eli käytännössä, jos teillä on tarve, tarvitte yhden sedulauksen. Jos teillä on projekti, teillä on räätäliprojekti, jo valitin välein te haluatte lähettää sieltä muistutuksia, emailia lähtee kumppaneille tai järjestelmän käyttäjille, niin tuommoinen seduleri ilmaiseksi sen teille tekee vartin välein, vaan sillä, että se tekee HTTP-kutsun johonkin teidän määrittelemään endpointtiin siellä palvelussa, ja se on siinä. Eli sillä löytyy paikkansa, me käytetään sitä, ei maksa mitään, asiakkaat on ihan sillä lailla, yes, yes. Ja sitten tsiikataan vähän management-portaalia. Eli Mobile Services. Täällä Mobile Servicen alla on seduleri, Demoshed, mä oon sen luonut tänne. Ja täällä, kuten näette, ei ole hirveästi tunkattavaa. Näkyykö täällä sinne taakse? Kyllä se näkyy. Nice. Paremmin. Se kertoo, että koska on juostu, koska on seuraava juoksu, seduleri, every 15 minutes, hours, days, months, on demand, that's it. Sitten skripti, miten suorittaa. No, HTTP-kutsu nyt on nykyään maailmassa, kaikki oikeastaan käynnistyy, resti on jumala, ja tolla tavalla tonne pystyy yhtä sun toiston skriptiin ottaa, siellä pystyy tekemään kantakutsuja kiinni. Ja muuta asiaa, mutta käytännössä ottaa requireä vaan tuon requestin, niin pystyy tekemään requestin, ja toi console.logi, siellä tulee vastauksia body, tai jos tulee errori, niin toi console.logi, niin se logittaa nämä kamat tänne loksinalle, tänne toi mobiiliservisen loksiin, missä tietenkään ei ole mitään, koska mä pysyn tänne yöllä, mutta siellä olisi, josta olisi tehnyt oikeasti kutsuja. Siinä on nopea mobile services. Sitten website webjobs, joka on premiumi, enkä ole itse asiassa ihan sata, mikä premiumi teillä pitää olla käytössä, että on saa epäile Windows Server Scheduleria, mä en tiedä osaako Juhani sanoa. Tää on vaan pamahtanut mulla sinne näkyviin, koska mähän käyn se klikuttelee ihan kaikki käyttöön säännöllisin väliajoin. Ajaa skriptejä. Run. Niminen skripti, voi olla kommandi, patti, powershelli, bashi, php, pythoni, ja jos on js, niin suuritaan nodella. Aika, en tiedä, en ole ehtinyt silleen leikkiä, ja preview on tietysti, ne ei voi niinku tuotantokäyttöön vielä niinku hirveästi tunkata, mutta siinä saa aika legendaarinen juttu, että sinne pystyy heittämään chipin, missä toi on sisällä, ja sen chipin maksimikoko on 100 megaa. Että siihen mahtuu kyllä jo skriptiin, että mitä sillä pystyy tekemään, niin se pystyy tekemään aika paljon. Sen pystyy ajan continuousina, siellä voi olla while loop, ja se tuunnaa sitten koko ajan. Jos se ajaa alas, niin sitten se käynnistää se while loopin uudestaan. Tai menee alas jostain syystä, osuu tuulettimiin, niin kuin dovekottisena. Rekurrengi, joka on tämmöinen kutsu, että voidaan kutsua sellurilla sitä jobia, mikä sinne on sitten uploadattu. Ja tämä tarkoittaa nyt sitten sitä Windows Azure Scheduleria, eli tätä tulevaa upcoming previewia, joka on tämä laajempi scheduler-toteutus Azuressa. Ja sitten siellä on demand. Voi kutsua apilla, että hei, pyöräytä se 300 megan skripti sieltä käyntiin siellä websitein alla. On kyllä aikamoinen. Sitten mennään websiteseihin, mennään tänne, webjobs,
näkyy tuo Premium vihreällä. Ja sitten katsotaan, tämä on tässä. Tässä ei ole niin kuin mitään. Browse for file, niin kuin mä sanoin, tuo zip-file sieltä sen teidän patinkraani.jotain, jotain, minkä tyyppien onkaan. Se tunnistaa siitä toi suffiksista, että millä tämä ajetaan, jos se on JS, niin se ajetaan todella ja näin edespäin. Nimi, run continuously, run on schedule, jolloin sitten ajetaan seduleri ajaa sen. Se vaan kysyy, että missä regionissa tämä seduleri on. Ja that's it. Sitten itse miittiin, eli lihaan. Windows Azure Seduleri. Niitä saa 5 pystyttyä ilmaiseksi ja silloin ne voi ajaa kerran tunnissa. Käytännössä sillä pääsee vähän nopeampaa kuin kerran 15 minuutissa, jos kaikki 5 pystyy ja sitten ajaa niitä tunnin välein. Että toi pääsee nopeammin ilmaiseksi kuin mobiiliservisessä, kun sitten on 5 jopia pyörimässä. Tai sitten jos maksaa aika reiskan hinnan, taisi olla 7,95-8 kuukaudessa, niin sitten niitä saa pyöri 500, joka kaikki tekee kutsun minuutin välein. Et siinä on sitten, siinä on jo vähän sedulerille tarvettakin. Mitä se tekee? HTTP-kutsuja, HTTPS-kutsuja ja Storage Queue-kutsuja. Toi on ihan toi Storage Queue, nyt ei siis oo kysymyksessä service pushing queue, vaan storage queue, niin se nyt tuo aika paljon lisää. Totta kai HTTP endpointit nyt vastaanottaa mitä vaan, ja kun siellä on räätälöityä koodia taustalla, ne tekee mitä vaan. Mutta jos puhutaan skaalautuvuudesta ja puhutaan hajautusta järjestelmistä ja puhutaan siitä, että instansseja on monia, niin tuo storage queuen natiivi lähettäminen, niin onhan se törkeän kätevä homma. Se on. Kyllä, kaikki on jo. Eli käytännössä, mikä siinä on lisää, on se, että tämän sedulerin API on tietysti löytyy REST-apina, ja sitten se löytyy Nuketista, löytyy preview.net.sdk, niin silloin kun sitä .NET-sdk tekee, määrittelee sen jobin, että hei nyt ajattelee näin usein, niin sinne voi määritä tyypin, että teettää kutsu storage queuen, antaa vaan sen storage queuen nimen. Eli käytännössä ei tarvitse tehdä mitään välimuotoja, se kutsuu natiivisesti. Ihan siis HTTP-kutsu ja HTTP-kutsu, joka kutsuu storage queuta, niin ajaa saman asian. Mutta once again, less work, more rapid. Toi recurringi, tietysti ajastuksen pointti on se, että se toistuu. Hyvä, että mä oon kirjoittanut sen tohon. Ja toi, sit siinä on day filter, mikä on aika semmoinen juttu, mitä nyt ei sitten ole vielä ollut. Mä en niin kuin automaattisesti, hei, ajetaan tämä maanantai, keskiviikko, torstai 10 ja 11 välillä 60 kertaa. Retry policy. Hullua suklaata nyt jo. Peilaa joku juttu, storage queue tai joku HTTP-endpointti ei vastaa. Lähetään johonkin muualle tai odota, meni eteenpäin, yritetään uudestaan. Sitten on error handling. Ei edelleenkään vastaa, lähdetään johonkin muualle. Ihan toi, totta kai peruskauraa, mutta kaikkeen meidän on täytynyt rakentaa ohjelmoijien retry-juttuja, koska fakta vaan on, että se juttu joskus osuu tuulettimeen. Ihan tosi hieno homma, että noi tulee tuolta vaan tolleen, ja sitten kun se virhe tapahtuu, niin sit voi lähettää eri paikkaan. Mitä Ali jo kysyskin, tuli juttu, Restapi löytyy. Restapi nyt on tietysti aina se eniten up-to-date, niin kuin Dovekotti Jarno sanoikin, että sitä olisi kivoin käyttää. En monta heppua tunnia käyttää. Siinä on vähän tekemistä, jos sitä lähtee tekemään. Siinä on itse asiassa bisneksen paikka, jos tekisi semmoisen, joka oikeasti on aina tasalla. Ja toi, sitten Nuketista löytyy tosiaan SDK-predikka. Okei, siitä taas management-portaali tämän oikein schedulerin osalta. Tänne kun scrollataan tänne alas, tuolla on tommonen kello scheduler. Ja näkyy meitsin webjobsit, jonka se website webjobsi on automaattisesti luonut. Ja sitten on tämmönen DD jobs, 10 days jobs, minkä mä tehtäisin pystyy. Ja toi...
siellä on pari jobia, complete, bolted, enabled, nolla jobia, enabloitu, disabloitu kaikki, ei ole erroreita, skaalata, free tai standardi, boltit on 8€ kuussa nyt just heidän. Maksijopeilla on 50 rekurenset kerran minuutissa. Sitten siellä on kaksi jobia, add square ja add another square, nimiset jobit. Ja toi, nyt me tehdään sillä lailla, että me käydään katsoa vaikka add square, mitä se tuunaa. Siihen kettimetodin, uriin, dd-gridaisuuden websites home, add square. Edereitä, basic outfit saa, tähän saa yhtä sun toista, sedulointia, koska alkaa, recurringi, one time, kuinka usein, koska päättyy, monta kertaa. Tämä ei ole ajan tasalla, eli sen SDK ja RESTiapin kautta saa enemmän niitä juttuja, esimerkiksi päiväfiltteriä, teet tämä vaan tiistaisina. Mutta näinhän tämä usein on, ja tietysti tämä koko pumppu on vielä preview, ettei siinä mitään ihmeellistä, että niillä on aika paljon niillä on nyt joka maa. Ja toi, sit mennään kattoon, ollaan takas täällä jobissa. Tää on niin sanottu job collection. Täällä on näitä, nää yksittäiset jobit tietysti. Ja kaikilla jobeilla on historia. Tää historia on, otan tää R-square, tää on pienempään käynnissä. Tää historia pidetään 2 kuukautta. Ja completed, occurrence 79 kertaa on eilen, minuuttia vajaa 12 ajettu. History details, se kertoo, että mitä täällä on juttua, ja sitten toi, täällä on näitä justiinsa, ok. Tosi simppeli, ajaa asiansa, ja toi, nyt mä haluan näyttää ton tosta, nää linkit tulee, mitä mä näyttelen, mulla on muitakin linkkejä tossa, mutta mä haluan näyttää tommosen, täällä on joku, tässä se onkin. Tämmösen toi Azure Insiderin blogipostaus tästä SDK-käytöstä. Se nyt on, mä annan sen linkin tossa, se on niinku aika perus, mutta tää kertoo musta aika paljon. Tässä luodaan tämmönen Scheduler klientti, sinne on annettu credentialsit, jossa se teki, tai no, credentialsit voi tehdä monella tapaa, mutta varmaan toi publish, deploymentin publish. Datan perusteella rakennettu se normaali, mitä moni käyttää. Klientti, jobsit, luodaan jobi, action, new job action, storage queue, täällä, tää aika hyvin, mutta kai sen näkyy. Ja queue message, eli tää tekee uuden viestin, aina mitä ajetaan, niin tekee queuehun, hello there, scheduled tasks, SAS tokeni, storage account name. Jos on errori, niin se tekeekin job action type HTTP, tekee HTTP-requestin ja johonkin todennettuun postcatcher.in ajattelupalvelua, mutta se on semmoinen palvelu, mikä catchaa kaikki postit. Jos ne lähettää, niin voi lähettää mitä vaan postia ja se näyttää sulle, että miten se näyttää. Ihan käytetään debukkaustarkoituksia. Ja toi, se oli siinä. Eli error actioni, todella kätevä. Start time, koska alkaa, recurrence, minuutti, intervalli ja kauntti, mun voi kertoa. Nyt täällä mun mielestä tällä käihällä oli toi, myöskin toi päivittäin, tai täällä. Täällä on myöskin tämmöinen recurrence, job recurrence days, job schedule day, Monday. Eli ton SDK kautta pystyy .netillä jätä sen REST appin kautta tehdä. Niin pystyy määrittelemään, että he jaetaan vaan maanantai kautta tiistaa tuonne uutista. Aika voimakas työkalu tulossa tästä tähän yhteen spesifiseen, hyvin niin kuin loogiseen tarpeeseen tietysti. Hyvä. Nyt sitten pikkuinen, missä on esitys, pikkuinen demo-website, joka tosiaan lähti vähän tangentilla, mutta mä annan sen itselleni anteeksi. Tämä on tuollainen DD-gridi. Website, mihin mä eilen yöllä heitin lokaalista gitistä, ehkä hienoin keksintö ikinä tääkin, vaan pari deploymenttia. Ja toi tää DB-gridi-saitti, niin on tässä.
se on tämmöinen. Se on julkis verkos, voitte mennä tällä päällä, jos haluatte www.azurewebsites.net. Siinä on tämmöinen kanvas, HTML Femma-kanvas, sitten siinä on tämmöinen Ad Square. Ja toi, nyt me tehdään semmoinen juttu, että me mennään tänne oikeaan scheduleriin ja mennään tuonne DD Jobs Collectioniin, että Jobsi enabloidaan. Successfully enabled. Ja enabloidaan toi Add Another Square. Nämä molemmat ajetaan minuutin välein. Ah, nyt siellä on jo paikka. Katsokaa, siihen tulee juttuja. Aha, nyt joku meni sinne. Ei tullutkaan. Nyt tuolla näkyy pingi, toi poltettu pingi tuli sieltä sedulerista. Ja toi pingi-buttoni tulee sieltä, nyt joku siellä klikkailee sitä buttonia. Onko sinä? Kuka klikkailee buttonia? Siellä. Pikujätkät heti rikkoo kaiken. Mut anywho, nyt mikä tässä on hauskaa, on se, että, ja siis mun mielestä hauskaa, on se, että toi, nyt kun mä avataan toi, olisikohan mulla Firefoxi. Paina siku jätkä, siellä toi sitä Asquari. Siellä on. Ja sitten kun mä klikkaan täältä, niin siellä on signalärä alla, mikä ei liitty millään tavalla cellulariin. Mutta mikä on niin hieno juttu, että jos sitä pääsee jossain käyttää, niin melkein pakko käyttää. Kuka tietää, mikä on signalärä? No niin, ei ihan kaikki. Signalärä on tämmöinen systeemi, joka muuntaa sen tavan, millä me toimitaan verkossa siitä, että tehdään kutsu ja takaisin tulee vastaus, muuntaa sen siihen, että kun signalärä on laitettu sovellukseen, niin se keskustelu, signalärä-keskustelu käydään websockettien kautta, jolloin kaikki niin tapahtuu automaattisesti. Tämä päivittyy tämä sivu, vaikka mä en refressaa yhtään mitään, mä en paina yhtään mitään. Ja nämä molemmat näkee, tuolla on vähemmän squareja kuin täällä, koska tässä ei ole mitään persistenttiä, tämä on vaan clients, eli kaikki on JavaScriptissa. Mutta se, että täällä on samassa kohtaa saman värinen square. Kuulosti tulee pingiin. Nyt katsotaan tuota poltattua pingiä, joka on oikeasti tullut cellularista, niin siellä ne tulee 23.20, 22.19. Siinä on sekunnin heitto. Piti olla minuutin välein. Nyt mä en tiedä, Juhani. Pitäisikö tästä jotain? Toinen preview, mä ymmärrän kyllä, mutta... Joo. Menee täyteen. No sit se pistää siihen päälle. Kato, siinä on bugi. Se ei pire aloita noihin reunoihin. Legendaarista. Joo. Kyllä, mutta hei, ainakaan se ei ole out of bounds overflow, että oikeaan suuntaan indeksi laskettu väärin. Toi 23.33, 24.21, 24.34. Mä luulen, että tässä on pyöristysvirhe, kun mä jätän sieltä noi toi merkitseviä sekunnin sairausosia vielä pois. Mutta nyt nähdään, että minuutin sisään tulee kaksi pingiä. Mähän laitoin, siinä oli varmaan joku 15 sekuntia, kun mä klikkasin ne kaksi enabled, niin sieltä ne tulee ne kutsut. Mitä tää sitten näyttää Visual Studiossa? Näytän heti, mä löydän Visual Studio. Visual Studiossa mä oon aloittanut MVC-projektin, joka onks nyt on varmaan, onks liian pientä he? Jos sä saat sen isommaksi, niin kyllä se aina parempi on. Jos on sillä työntekohaintaa. Mä en nyt saa tätä oikeeta puolta, mä saan mun tekstin. Mut täällä periaatteessa tää MVC, tää on niinku ihan perus MVC-sovellus, täällä ei mitään muuta kuin home-kontrolleri, joka on tässä. Sitten täällä on signalärä-nukettipaketti asennettu. Mä oon tehnyt sinne tämmösen grid-hubi-folderi. Niin se on tämmönen grid-hubi, jossa on ainoastaan yksi funktio, add square. Se käy kattoo vähän randomi RGB-koloria ja randomi Y ja X ja Y. Siinä varmaan menisin bugi. X11. Sitten se hakee kelloma ja sitten se lähettää clients.all, eli käytännössä signalärä kaikille konnektaadeille käyttäjille, niin se lähettää add square-funktion. Tämähän on niin kuin dynamic keyword, että tässä ei ole mitään intelligence, että all rikkoo intelligence, tämä add square on JavaScript-funktio. Mihin sitten päätyy, että add squarea täältä kutsutaan, niin se päätyy, tämä on yhden sivun applikaatio, se päätyy tänne indeksiin. Ja indeksissä on sitten jQuery, ja toi domin lataamisen jälkeen käynnistetään connection grid hubiin, eli tossa käynnistetään signalärä connectioni
Ja sitten meillä on tässä, määritellään tälle hubille, niin kuin clientille, unsquare JavaScript-funktio, mitä sieltä sitten kutsuttiin sieltä Singular-hubista. Siinä on parametrit, XY-RGB-time, ja onko scheduloitu, jolloin mä tunnistan sen, että Boldaxin pingi vai ei. Sen jälkeen se kutsuu addirect, joka lisää tuonne kanvakseen ton lodjun. Ja toi, sen jälkeen sitten vaan pistää lisää pingiä ton revisionille. Nätisti täällä JavaScriptin sisällä kannattaa laittaa paljon HTML-koodia. Yleensä semmoinen sekasotku on kaikista paras keino pitää työpaikka. Niin toi. Ja sitten täällä on vaan start connection. Eli kun sivu on latautunut, niin erikseen pitää sanoa sille sivulle tulijalle tietysti, että Signalera se websocket-connectioni pitää käynnistyä, että se on auki se yhteys. Ja toi, täällä sitten Unsquare Namiska vielä eventtiin on sidottu GridSaver Unsquareen. Okei, tässä on nyt tämä niinku client side. No millainen se kutsuu, kun se tekee se scheduleri, tai ne kaksi scheduleria, ne teki niitä Home Unsquare Action kutsuja, HTTP-gettejä, niin totta kai Home-kontrollerissa on tämmöinen empty-resultti. Tosi, tämä ei ole niinku best practice, mutta tämä on best practice, jos kello yli 12. Ja toi tämmöinen Unsquare Action. Ja toi, mitä he sitten vaan ottaa, se hakee Signalerän Global Hostista, tämän hub-kontekstin GridHub, joka on päällä, siellä on siis instanssi auki, ja sitten se lähettää niille kaikille tämän Unsquarein. Ja tämähän on nyt se metodi, mitä ne serverit maasta kutsuu. Jos joku miettii sitä addirect, että millaisen lisää semmoisen toi laatikon, niin tämä on nyt tämmöinen joku JavaScript, jossa on määritelty. Se nyt on 70 riviä. Draw shape, siinäkin on vähän liikaa, aika paljon tyhjää. Se piirtelee niitä sitten. Siinä on jotain tämmöistä, mä kuvittelinkin, että tää voisi olla tää sovellus. Mä oon aika visuaalinen tyyppi, niin tää on kivan näköinen. Joo, siinä oli varmaan nyt sitten toi, sanotaanko, Azuren lippulaiva cellularista. Tosi yksinkertainen demo, mutta hoitaa homman. Linkit. Serverista löytyy linkkiä, löytyy doksiin, löytyy MSTMää. Sitten löytyy tuo STK-blogi, mitä mä äsken näytin pienen pätkän, missä on aika hyvää. Sen kun lukasee, niin sen STK-käyttö sujuu kuin vettä vaan. Et oikeastaan mun piti semmoinen demo aluksi tehdä. Et mä tekin sen, mutta sitten kun mä löysin tuon jäpän blogin, sit mä ajattelin, että hitto. Et miten mä kopioin tästä näin vaan. Eihän tässä ole mitään järkeä. Ja toi, sitten toi on tommonen about website webjobs. Mä en löytänyt siitä verkosta yhtään mitään muuta kuin GitHubin alla on joku Kudu-projekti, missä jauhetaan siitä, että se on vissiin vähän vielä enemmän työn alla. Ja kiitos. Kysyttävää. Massiivinen menestys. No questions. Eikö se oikeasti puoli tuntia? Ihan aloittavaa. Joo, ei sitten mitään. Kiitän ja päästän paikalle todellisen asiantuntijan. Pistoksi erikseen. Näytä se Brickeditori, se on tosi hieno ja kaunis. Hyvä.